kyllä se hieno tuli, kun jätkät hoisi komeen voiton vielä ja sai mukana olla ja hyvää kiekkoa pelattiin, niin mikäs tässä on, ei mahtava fiilis. Minä vähän oli pasmat sekaisin, että tiedän oikein miten pelaisi. Mutta kyllä se nyt loppuviimeksi ihan hyvin meni, kun voitto tuli. Ihan liikuttunut olo oli, että yleisö otti mahtavasti ja hieno oli lopettaa tuohon noin.